Sitten otetaan sisään eräs herra Nokian läheltä. Sorvankylän lahja Suomelle. Hän on Usko Evertti Luttinen. Kiitos Usko sinulle myös tästä hämmennystä herättävästä, mutta hienosta esityksestä. Kiitos. Sä sait sitten nautittua pikkaset kahvit tuolla. Joo, kyllä meillä oli kuule oikein juhlamokkaa, että voisi sanoa, että sellaista tummaa paahtoa oli, että mukavasti siinä vietettiin Jeevelin kanssa hetki yhdessä. Kyllä. Se on hyvä, että saitte, kun se keitin on ollut rikki, mutta siihen hankittiin nyt sitten Ruotsista sellainen sisäliitin. Niin. Mutta oliko nämä ihan tavalliset kahvit, mitkä te otitte? Oli kuule ihan tavalliset. Mulla meni maku suhun, Jaakob. Siellä oli sitten myös näitä herroja, näitä... No joo, katoppa kuule. Siinä minullahan oli hunksit tässä esityksessä mukana. Olin palkannut heidät tähän ja otettiin heidänkin kanssa sellaiset hunkkikahvit, että heidän mieleenhän on enemmän sellaiset pirulliset sumpit, että siinä ihan Siis sehän ne... Niin, no, täytyy ymmärtänyt tätä vai? Siis ei nyt surullisia ollut. Ei, kun he oli niitä piruja, niin kato, pirulliset. Niin, kyllä, joo, niin, aivan. Joo, sulle Jaakob käy hitaalla tänään. Kyllä. Niin. Mutta kuule, mä sain heidät houkuteltua tähän esitykseen, kun mä tein heidän suhteensa käännytystyötä pari viikkoa sitten, kun he oli Lena Hefnerin vieraana täällä näin. Niin oliko siinä kova homma? Missä? Käännyttämisessä. No kyllä heissä työmaata on, että se täytyy sanoa, mutta toivottavasti tulevat jonain päivänä uskoon, että... No, mieluiten varmaan, jos tulevat, niin yksi kerrallaan sitten. Ei kun samaan aikaan mielellään, että se on niin. Olisiko näistä kavereista sinne Sorvankylän seurakuntaan töihin? No ehdottomasti, että jos heitä kiinnostaa tuollainen kirkollinen työ, mutta luonnollisesti minä en voi sitä työhaastattelua hoitaa. Minkä takia? No, sinä tiedät, Jaakob, minä olen niin surkea töihinottaja, että varmaan joku muu joutuu sen. Kukas tämän homman sitten tekee? No, veli Pirinen varmaan, Pirisen Vellu, että terveisiä vaan sinne seurakunta-avustajalle. Tälle Vellu Piriselle. Veli Piriselle, joo. Kiitoksia, Usko Evertti Luttinen. Kiitos.